No niin, eli moro! Nyt te ollaan pelaamassa maksalaatikkoa. Joo. Siitä osuttiin ja Faure voittaa ensimmäisen roundin. Ja voitte mennä tilaamaan Lord Jullen kanavan. Kanavan nimi on Lord Julle B. Sieltä tulee Lord Julle. Apua! Meni päädohti. Oh. Ja Lord Julle snaippaa mut. Se olikin siis puun pavi. Ja pingikin on hyvä. Äsken vähän lagasi, mutta nyt on hyvä. Jep. Voidaanko Lord Julle pelata yksi semmonen Unvaulted-pelimuoto kohta, kun mun pitää joskus 6 jälkeen lähteä, niin käyks? No niin, ja nyt alkaa siis kolmas roundi tätä kreatiivea. Noin launch. Ai! Miten ei osunut? Mä haluan tulla edes kakkoseksi, koska muuten tässä tulee ihan surkea video. Sitä ei sitten kannata edes julkaista.
Uhu. Oikeesti. Oho. Miten toi nää jos? Osuttiin! Alkaa! Totta! Totta ei tarvitse tanssia. Ei saa. Sitten YouTube voi tunnistaa sen ja... En tiedä. Sieltä fauneen. Senhän kohdan voi leikkaa vaikka poiskin. Mitä ku Charchaus ampuu kovaa? Joo. Kuka on viimeinen tyyppi? Joo. Eli kaikki kanavan katsojat, menkääpä säädäämään Faune Finniin, saatte bro pelaamista ja Charchausa harjoiteltua buildaamista. Niinpä. Nyt varmaan Faunelle vaan tulee kaveripyyntöjä vai mitä Faune? Kaikki menee äddäämään, kun ne luulee, että sä oot hyvä. Alkaa tää kreatiivinen pohja. Joo. Joo. Mitä? Ei siitä tule hyvää videota. Vai mitä Charchaus? Ja sieltä jäi Lord Julle. Mene siihen!
Siihen jäi Paune. Kyllä. Joo. Ja Tsertseuksen. Sieltä gräkätty Lord Julle. Missä se Paune on? Sieltä lentää Rocket Launcheria. Tämä. Ui, tämä Dragon Breadi on kyllä. Mä logoa tää. Normin peleissä ikin lagaa, mutta sit kun mennään kreatiiveen ja kuvataan. Onks se mitään järkeä? Sitten lähtee 9. roundi. Mä en jään kerätä menemään tyyli normipelejä, että kiitos Lord Julle. Mun pitää joskus 6 lähteä. Tai se ajaa sieltä niin. Okay.